Joo, tässä taas. Talvi on kylmä ja muuttuu kaikki kohta taas kylmemmäksi myös Suomessakin sinänsä. Mutta Venäjällä kylmä talvi on tuonut isoja ongelmia, kun osa lämmitysjärjestelmistä ja muista on Moskova-alueella käy vähän muuallakin, niin tullut vähän ongelmia. Eli niitä on hajonnut. Joidenkin mukaan tuhansia, tai puhutaan jotain kymmenistä tuhansistakin ihmisistä on kylmässä, koska joissain tapauksissa lämmityshäiriöt on niin pahasti joillain alueilla, että koko lämmenjakelu voi olla jossain kaupungissa tai alueella täysin seis. Ja no, se ei ole kovinkaan hyvä tilanne tällaisissa kovissa pakkasissa sinänsä. Mietti hetken, kerrostalo. Jos siinä sähkö- ja lämmitysjärjestelmä pysähtyy, kauan kestää, että putket, vesiputket särkyy, kun ne jäätyy ja laajenee. Ei kovin kauan. Puhumattakaan siitä, mikä ongelma siinä sitten tulee, kun se vessanpöttö oikeasti menee jäähän sinänsä, niin siinä vaiheessa ihmisillä tuleekin vähän ongelmia sinänsä. Ja tämä normaali vedensaanti, ruoka ja muu vastaava. Ei todellakaan hyvä tilanne. Ja tässä ei ole nyt sota seurauksena, ehkä jollain alueella voi olla jotain iskuja, lämmitys- ja muihin järjestelmiin sinänsä, jotka on, ainakin Ukraina nyt ehkä iskee vähän enemmän sotilaallisiin, mutta jotain voi aina tapahtua sinänsä. Mutta tässä on joidenkin arvioiden mukaan, että tässä on ongelma siinä, että nämä on hyvin vanhoja nämä järjestelmät. Että joissain tapauksissa, kun tässä sanotaan, että 10 vuotta sitten oli siellä Nikita Khrushchevin aikaisten rakennusten kuluminen, eli tämä oli paha ongelma. Nyt ongelma on siinä, että onko näissä nyt mitään sitä presidentin aikaisia tai muita vastaavia. Eli tässä on vuosikymmenten aikaiset ongelmat, jotka on oikeasti tullut eteen. Niin kuin oikeasti. Venäjällä tähän rahat varmaan meni korruptioon ja muihin vastaavaan. Ei sitä perus yhteiskunnan järjestelmistä, mitä pitäisi huolta pitää. Eli lämmitys, viemäröinti, vesi, sähkö ynnä niin päin pois. Luulisin, että nämä nyt jollain tavalla yritettäisiin pitää ja uusia sinänsä. Eli tässä on kai, no, vallanpitäjät on vallanpitäjiä ja korruptoneita sellaisia Venäjällä. Ehkä ne katsoo, että kääritään nämä rahat ja mennään muualle. No, ehkä ne on nyt jäädytetty siellä eurooppalaisilla ja länsimaisilla pankkitileillä. Eli saa nähdä, mitä siinäkin käy sinänsä. Mutta tavalliselle ihmiselle, vaikka osa oikeasti tukee tätä Venäjän niin kuin sotaa tai ainakin antaa hiljaisen hyväksyntänsä, mutta on se silti aika ikävää tässä vaiheessa, kun oikeasti lämmön, veden ja sähkönjakeluun tulee hyvin paljon ongelmia sinänsä. Voisi tämä tietysti olla, jos se menee tarpeeksi pahaksi, niin aiheuttaa sen, että hei, hallinnon on oikeasti pakko tehdä jotain. Mutta on kuinka paljon sillä osaavaa työvoimaa tätä hoitamaan sinänsä. Putkimiehiä ja muita tarvittaa aika rajusti korjaamaan, jos se vahingot tulee isoiksi sinänsä. Puhumattakaan, että hätätilanteessa, että saadaan jonkinlaista lämpöä ja sähköä ja muita niille ihmisille. Kun koko infra, mikä on Venäjällä, alkaa hajota. Ja tässä tapauksessa se hajoaminen on niin kuin vuosikymmeniä vanhaa järjestelmää. Siinä se uutta pitäisi rakentaa. Ja Venäjän koulutusjärjestelmä joidenkin mukaan romahti Neuvostoliiton aikana. Että onko siellä tarpeeksi pätevää henkilöstöä, jotka iso osa on paennut maasta tai sitten joutunut rintamalle. Tai se korruptio. Eli ei nyt kovinkaan hyvä tilanne tässä vaiheessa. Ei se mitään, jos putket hajoisit, kun Suomessa soittaa putkimiehen nyt auttamaan, ehkä se pääsee kiireellisen keskeltä tässä vaiheessa. Mutta mites Venäjällä? Onko kukaan enää edes vastaamassa siihen? Eli niillä voi olla työntekijäpula ja muita vastaava. No, kurjuus kertautuu sinänsä tässä vaiheessa. Sääli vaan sitä tavallista ihmistä siinä kaiken keskellä. Tässä kaikki. Jatko.